keskustelu liian usein mun mielestä halutaan nähdä semmoisena vastakkainasetteluna. Esimerkiksi Dogventuresissa, jossa me vedetään suora keskusteluohjelma aina sekä radiossa että televisiossa näiden dokumenttielokuvien yhteydessä, niin meistä on ollut paljon hedelmällisempää koettaa rakentaa ratkaisuja ja hakea eri puolilta erilaisia asiantuntijoita, kun yrittää rakentaa vastakkainasettelua, jotta saataisiin draamaa. Useimmiten vastakkainasettelussa ihminen ei oikeasti keskustele, vaan kaivautuu poteroon ja muuraa itsensä hiekkasäkkien sisään ja huutaa siellä sitä omaa mielipidettään. Se ei yleensä palvele ketään. Ääni on vaikea. Suomen kieli on vaikea. Sen takia meidän suomalaisten pitää opetella puhumaan ehkä vähän enemmän kuin muiden. Suomen kielellä on tosi vaikea, koska siinä on pitkiä sanoja, saada aikaa nopeasti pähkinänkuoreen asioita. Siinä mielessä vaikka englantia puhuvat henkilöt on huomattavasti helpommassa asemassa kuin suomalaiset. Mutta se hyvä puoli on se, että meidän kielen ilmaisuvoima on aivan uskomattoman kova. Ja kansainvälisissä duuneissa, kun on työskennellyt, mä oon huomannut, että kyllä suomalaiset käyttää kieltä todella hienosti ja rikkaasti, mutta sen äänen kanssa meidän pitää välillä vähän tsempata. Tämä nähdään ihan suomalaisissa elokuvissakin. Niitä on vaikea äänittää. Suomalaiset televisiot on vaikeat välillä tehdä, koska sen äänittäminen on hankalampaa kuin englanninkielen äänittäminen. Just johtuen siitä, että nämä sanat on niin pitkiä. Meille tärkeintä on, että ihminen saa kosketuksen niihin asioihin, joita me halutaan tuoda esille. Ja meistä on tärkeää, että me itse, samalla kuin se yleisö, joudutaan pohtimaan ja miettimään ja kohtaamaan näitä kysymyksiä. Ja sitten meillä on myös hyvin tärkeää, että meillä on hauskaa kaikilla. Meitä myös naurattaa. Ihminen ei kaipaa saarnaa. Ihminen kaipaa ajatuksia ja sitä, että sitä kosketetaan. Ja mä uskon, että se on paras tapa saada ihmisiä itse myös ajattelemaan. Tarina on ihmisen kulttuurin perusyksikkö. Kaikki mitä me osataan. Kaikki, mitä me tiedetään. Siitä me tehdään aina tarina. Tarina ei välttämättä ole muuten koskaan tosi. Itse asiassa aika harvoin tarina on tosi, koska totuus on todella monipuolinen ja monitahoinen asia. Ja usein tarina pystyy kattamaan siitä 360 asteesta vaan osan, mutta silti tarina on meidän vahvimpia välineitä, kun me viestitään. Parhaat puheet osuu sisään ihmiseen, johonkin sellaiseen, mitä ei ole tullut aikaisemmin ajatelleeksi. Parhaat puheet palaa mieleen uudestaan ja uudestaan sen jälkeen, kun sen puheen on kuullut ja herättää keskustelua ystävien, kollegojen, kanssaihmisten kanssa.